Moi! Tervetuloa toisen kesämökillä kuvatun videon pariin. Mulla tuli sellainen ajatus mieleen, että mä haluan tehdä tällaisen videon, mitä mun mielestä jokaisen kunnianhimoisen naisen, halusit sä sitten alkaa yrittäjäksi tai halusit sä vaan menestyä sun omalla työuralla tehdä palkkatöitä, niin mitä jokaisen kunnianhimoisen naisen pitäisi kuulla? Ja mitä mä toivon, että mulle olisi enemmän sanottu, mitä mä oon joutunut itse oman kokemukseni kautta ymmärtämään, niin mä teen sitten nyt itse tällaisen videon ja kerron, mitä mun mielestä jokaisen kunnianhimoisen naisen pitäisi kuulla. Ihan ensiksi mä haluan sanoa, että sä saat tavoitella niin isoa menestystä kuin sä vaan haluat. Ja musta tuntuu, että meistä niin monet oikeasti haaveilee paljon pienemmin, unelmoi paljon pienemmin kuin mitä me oikeasti voitais olla kykeneväisiä saavuttamaan. Mulla on mennyt aikaa ymmärtää tää, mutta mä oon vihdoin ymmärtänyt sen, että joku tommonen Steve Jobs tai Mickey 6, joka on perustunut muun muassa Voltin, niin ne on ihan tavallisia ihmisiä. Ne on vaan lähtenyt tavoittelemaan isompia asioita, jolloin ne on tehnyt isompia asioita lopulta ja saavuttanut isompia tuloksia. Niin mulla meni siis hetki tosiaankin tajuta toi, ja nyt kun mä oon ymmärtänyt sen, niin mä oon itse asettanut omat tavoitteeni hyvin kauas siitä, mitä ne on vaikkapa alun perin ollut, koska niin kuin mä kerroin esimerkiksi tuossa edellisessä videossa, kannattaa katsoa se, jos et ole muuten kattonut, niin mun tavoitte oli, kun mä lähdin yrittäjäksi, niin maksaa mun oman vuokra-asunnon vuokra. Ja siis sehän on aika pieni ja aika tämmönen niin kuin realistinen tavoite, jonka oli aika helposti saavutettavissa. Ja siinä tavoitteessahan ei sinänsä ollut mitään vikaa, ja mä uskon, että meidän jokaisen pitää myöskin kasvaa niihin isompiin tavoitteisiin. Elikkä jos et sä ole vielä lähtenyt yrittäjäksi, niin onhan se nyt helpompi lähteä tommosella tavoitteella liikenteeseen kuin sillä, että nyt mun pitäisi nollasta rakentaa joku miljoona business. Joten sen takia mun mielestä on hyvä niin kuin toki kasvaa itse niihin tavoitteisiin, mutta pitää koko ajan mielessä se, niin kuin mullakin oli kyllä silloin jo mielessä, ne semmoset niin kuin pitkän ajan isot tavoitteet. Ja sitä myöskin helpottaa se, että sä ajattelet, että sun pitäisi saavuttaa se nyt, ensi viikolla, ensi vuonna, vaan sä ajattelet enemmänkin, että mitä sä haluat sun 20-vuotiaana saavuttaa, mitä sä haluat tehdä sun 30-vuotiaana, 40-vuotiaana. Eli siis niin kuin ajattelet enemmänkin tällaisia niin kuin vuosikymmeniä kuin vaikkapa seuraavaa vuotta. Koska silloin, mitä todennäköisemmin sä tulet saavuttamaan sen, plus vielä varmasti paljon enemmän ja ehkä niin kuin nopeampaa myös, mitä sä olisit kuvitellut. Eli mun ihan ykköspointti on se, että uskalla ajatella isommin, uskalla tavoitella isoja asioita, koska ei niitä saavuta kuin sellaiset ihmiset, jotka uskaltaa saavuttaa niitä. Ja ne on ihan täysin saavutettavissa olevia asioita, jos vaan uskaltaa lähteä niin tekemään töitä sen eteen, koska kyllähän se on myös fakta, että tämmöisten niin kuin isojen tavoitteiden saavuttaminen vaatii enemmän työtä. Sä et voi tehdä samaa työmäärää, mitä sä tekisit, jos sun tavoite on vaikka yrittäjänä tienata sen sun vuokran verran rahaa, kuin sitten, että jos sä haluat tehdä jonkun ison yrityksen, niin totta kai sun täytyy tehdä erilaisia asioita. Mutta silloin, kun sä ajattelet sillä tavalla, että sulla on se iso tavoite mielessä, niin sä alat heti miettimään, että no mitäs ne asiat on, mitä mun pitäisi tehdä saavuttaakseni tällaista isoa niin kuin menestystä esimerkiksi vaikkapa yrittäjänä. Mutta sitten toinen juttu, mikä mua niin kuin harmittaa, mitä monet naiset ei jotenkin ehkä ole vielä niin kuin ymmärtänyt, että on ok haluta rahaa ja on ok haluta paljon rahaa. Ja mun mielestä olisi ihan niin kuin naivia ja typerää väittää, etteikö rahalla olisi mitään merkitystä tai etteikö raha olisi esimerkiksi mulle tärkeetä. Totta kai mä ymmärrän sen, että musta ei tule onnellisempaa, oli mulla 10 miljoonaa tilillä tai 0 euroa tilillä välttämättä, no mut kyllä musta ehkä tulisi onnellisempi oikeesti. Mutta siis niin kuin mitä mä tarkoitan on se, että mä oon itse oppinut ymmärtämään, että semmonen sitten kun tai sitten kun mä oon saavuttanut tämän tai sitten kun mulla on tämän verran rahaa, niin se ei oikeasti muuta niitä asioita, tai se, että asunko mä isommassa kodissa tai pienemmässä kodissa, tai onko mulla hienompi auto tai vanha auto, niin ne ei ole niitä asioita, jotka oikeasti muuttaa sitä sun elämää. Eli jos sun elämä on huonoa nyt, ja sä et ole onnellinen nyt, niin sä et tule olemaan onnellinen, vaikka sulla olisi ne kaikki rahat. Mutta mitä se raha tekee, niin kyllähän se niin kun tekee sun elämää mukavammaksi, ja sen takia mun mielestä on ok tavoitella sitä mukavuutta, mitä se tekee. Sä voit olla paljon vapaammin. Mun mielestä on tosi tärkeää sitä onnellisuutta tavoitella siinä hetkessä, missä sä oot nyt, ja löytää se niin kun siitä
mitä sulla on tällä hetkellä, olla kiitollinen niistä asioista, mitä sulla on tällä hetkellä. Mutta jos sulla on tämmöinen tilanne, että sä oot onnellinen nyt ja sä saat paljon rahaa, niin silloin sä oot edelleen onnellinen ja sulla on paljon rahaa. Ja jostain syystä meidän yhteiskunnassa erityisesti naiset, niin kuin mun mielestä, on jotenkin ehkä niin kuin arvostettavaa olla silleen, että joo, raha ei merkkaa mulle mitään ja että ei, mä en tavoittele mitään, että mä oon tyytyväinen tähän, mitä mulla on. Mun mielestä on ihan todella ok ajatella sillä tavalla, että sä oot tyytyväinen tähän, mitä on, mutta on myös täysin ok tavoitella sitä isoa palkkakuittia ja isoa liikevaihtoa sun firmalle ja tietenkin voittoprosenttia sille firmalle. Mun mielestä se on vaan ihan oikeinkin, että erilaisilla ihmisillä on sitä taloudellistakin valtaa, koska kyllähän esimerkiksi minä käytän sen mun rahani ihan eri tavalla kuin vaikkapa joku keski-ikäinen mies, joka vaikkapa on menestynyt yrittäjä tai muulla tavoin tienannut omat rahansa, niin kyllähän mä sitten vien sitä rahaa ihan erilaisiin lähteisiin, jolloin oikeasti kaikki hyötyy siitä vielä lopulta. Mun perhe hyötyy, minä hyödyn, ne palvelut, mitä mä käytän, hyötyy, niin ne pystyy työllistämään enemmän ihmisiä. Mä pystyn työllistämään mun yrityksellä enemmän ihmisiä. Mä työllistän ehkä erilaisia ihmisiä kuin vaikkapa joku keski-ikäinen yrittäjämies. Joten sen takia mun mielestä on täysin ok tavoitella sitä rahaa. Ja tästä päästään hyvin sitten siihen seuraavan aiheeseen, eli siihen, että ei tarvitse myöskään pyydellä anteeksi niitä tavoitteita. Kolmantena juttuna mä haluaisin puhua tästä epäonnistumisen pelosta ja siitä, kuinka niin kun se voi olla pelottavaa laittaa itsensä likoon esimerkiksi 100% oman jutun takia tai oman jutun niin kun kehittämiseksi ja eteenpäin viemiseksi, koska pelottaa se, että no mitä jos mä epäonnistun. Mutta jos me käsiteltäis samalla tavalla epäonnistumista ja menestymistä, eli ei annettaisi kummankaan vaikuttaa liikaa siihen omaan identiteettiin tai siihen, mitä sä oot ja miten hyvin sä oot onnistunut ihmisenä, niin me oltais paljon onnellisempia. Mutta silloin, että jos sä haluat päästä siitä irti siitä epäonnistumisen pelosta, niin sun täytyisi myös päästä irti siitä menestyksen sellaisesta tietynlaisesta ihannoinnista, eli suhtautua samalla tavalla siihen onnistumiseen ja epäonnistumiseen. Ja myöskin ymmärtää, että kumpikaan ei tee susta jotenkin arvokkaampaa tai vähemmän arvokkaampaa ihmisenä. Ja tää on mun mielestä myöskin ihan älyttömän tärkeää ymmärtää, koska silloin sä pystyt rohkeammin kokeilemaan kaikkia asioita, koska sua ei ahdista se, että jos sä epäonnistut. Ja tää on kans sellainen juttu, että sun pitää vaan tehdä ja kokeilla, koska sit kun sä epäonnistut ekan kerran ja sä huomaat, ettei sit seuraa mitään pahaa, niin silloin se seuraava kokeilu tuntuu paljon helpommalta. Mulla oli siis muotiblogi ja mä ekan kerran julkaisin jonkun mun postauksen Facebookissa kaikkien mun kavereiden ja sukulaisten nähtäville. Ja se oli ihan super jännittävää ensinnäkin. Ja myöskin niin kun mä jotenkin pelotti se, että mitä kaikki ajattelee siitä. Mutta kun mä tein sen ekan kerran, niin sitten se tuntui seuraavan kerralla paljon helpommalta. Ja sit mä aloin oikeastaan jokaisen postauksen jossakin kohtaa vaan julkaisen rohkeasti sinne Facebookiin. Eli se vaati sen, että teki sen ekan kerran ja pääsi sen pelon yli kerran. Ja sitten se oli ihan helpompaa. Hei, mä haluan lisätä tähän sellaisen asian, että jos susta tuntuu siltä, että kaikilla on niinku homma hanskassa ihan täysin ja ne on niin varmoja itsestään ja ne tuo itseään rohkeasti esille siinä asiassa, mitä ne tekee, niin mä haluan sanoa, että oikeasti luultavasti ne ei ole siitä niin varmoja, miltä se näyttää ulospäin. Ainakin mä voin sanoa, että mulla muuttuu suunnitelmat hyvin usein ja monet asiat menee pieleen, mitä testaa ekan kerran. Sitten tulee niitä onnistumisia sinne väliin ja niistähän totta kai mäkin jaan sitten joka paikkaan. Mutta aika monet jutut, mitkä epäonnistuu ja mitkä on pieleen menneitä kokeiluita, niin niistä en sitten kerro. Ja niin tekee varmasti myös kaikki muutkin, joten sen takia ei kannata oikeasti niin kun ajatella, että kaikki muut on niin onnistuneita ja aina niillä onnistuu kaikki, vaikka se näyttäisi siltä. Tässä oli nyt pari juttua, mitä mä haluaisin, että sä tiedät ja kuulet tänään. Ja mä toivotan sulle onnea ja menestystä kaikkeen, mitä sä tavoitteletkaan sun elämässä. Jos sulla on jotain toiveita, videotoiveita tai mitään tahansa, mitä sä haluaisit, että mä puhuisin tai jakaisin täällä YouTube-kanavalla, niin kommentoi tähän alas. Vitsi, tää aurinko alkoi porottaa ja mun käteen tulee ihan kunnon kuuma aurinko tähän. Mä lähden hei viettää nytten mun sunnuntaipäivää. Kylläkin vähän töiden merkeissä myös, koska tää on real talk, niin mä kerron ja myönnän, että teen töitä myöskin sunnuntaina. Välillä joudun tekemään tälleen 6 päivää viikossa töitä, koska
täytyy vaan tehdä mitä täytyy tehdä, että hommat rullaa eteenpäin. Kiitos, että katsoit tänne asti tämän videon ja me palataan taas ensi videon parissa. Moi moi!